Semmoista stressin tuomaa paikkaa.
silloin, kun me on ihan tosi tosi väsynyt, niin silloin me en kuuntele. Mutta kun näistä on tullut niin semmoinen tapa mulle, niin me oikein odotan illalla sitä hetkeä, että me pääsen sänkyyn ja laitan korvatulpat korviin ja eteen jonkun ihanan ASMR-videon ja rentoudun syvään hengittämällä sen videon tahdissa. Suosittelen lämpimästi. Perheen pienimmiltä kommenttia, että äiti, että mene tekee jo se ASMR-video, että me saan tuo pupu syö, kun näitä oli vaan yksi. Niin siellä sitä taas odotellaan oven ulkopuolella, että milloin video on valmis, että päästään tämän suklaapupun kimppuun. Lapsuuden perheessä tai vaikka nyt tapana piilottaa pääsiäisenä suklaamunia. Mikähän sen nimi on, joku suklaamunan etsintä vai mikä se on. Katoin Tokmanin lehdestä, että siellä myytiin semmoisia söpöjä korejakin. On niitä varmaan ennenkin myyty, mutta nyt minä vasta näin. Musta se on aika hauska leikki. Edellisessä asunnossa meillä oli naapureita Eestistä ja heillä oli ihania perinteitä aina ja he tuli meidätkin aina pyytään pääsiäisenä suklaamunan jahtiin. Ja siellä me hypittiin yhdessä lasten kanssa ja etittiin suklaamunia. Minä voitin yleensä tämän kilpailun. Tietenkin en ole yhtään kilpailuhenkinen. Siis todellakin olen ja olen aina ollut ja oli mulle erittäin tärkeää saada tämä voitto itselleni, mutta ystävällisesti luovutin kyllä sitten palkintoja lapsille ja toisella kierroksella sitten peräännyin ja annoin lasten löytää niitä ennen minua. Terkkuja vaan sinne entisille naapureille, jos joku lapsista vaikka sattuu tätä kuuntelemaan, tai aikuisista. On ikävä heitä, teitä. Tuli mieleen, että minun pikkupoika, tai no ei se nyt enää niin pieni ole, mutta silloin kun se oli pieni, niin se olisi varmaan elänyt Kindermunilla, jos minä olisin antanut, tai jos minä olisin annettu sen syödä niitä niin paljon kuin se halusi. Piti, no niin kuin varmaan monen muunkin vanhemman, niin kaartaa ja kiertää karkkihyllyt kaukaa, koska sillä ei muuta kuin Kindermunat vain kiilsi silmissä, kun me mentiin kauppaan. Sille, jota sinä et huomaa sitä paussin tietenkään, koska minä editoin tämän ja vien tuonne suklaamunan rohmuille tämän syötäväksi.
yhteistä juttuja, vaikka joulunpyhätän kestää. Kestääkö ne nyt vähemmän kuin pääsiäinen kestää? Kai, joo, no nyt on ainakin 4 päivää pääsiäisvapaat, niin kaipa ne kestää tähän ainakin saman verran. Niin me en ole koskaan ajatellut niin paljon sitä pääsiäisen niin kuin koristelua, mutta nytpäs ajattelin ja ostin lisää pääsiäiskoristeita, höyheniä ja tämmöisiä. Mikä tässä nyt on? Kukka ja kana ja... No niin, tässä on niiden pesää ja kaksi pientä lastakin on siellä. Niin, ja sitten on kukkia ja tällä rauhakanalla on sitten tämmöinen ihana pilkullinen pallohuivikin päässä. En tiedä mihin tämän laitan, mutta johonkin. Jossain vähän kiristää tai painaa, niin korjaa asentoa niin, että on mahdollisimman hyvä olla. Ja tunne se alusta, tuoli, sänky tai sohva siellä sun alla ja kiinnitä huomiota siihen, kuinka tukevasti se sinua kannattelee. Se on turvassa siinä. Ei ole mitään hätää. Kukaan ei vaadi sulta nyt yhtään mitään. Niin huomioi se. Nyt on se hetki. Sä oot kaikkien mahdollisten paineiden tuolla puolen. Ainoa, mikä on nyt läsnä, on nautinto, rentous, ihan oma hetki, palautuminen. Tunnustele, miten pulssi laskee, verenpaine laskee. Hengitä syvään nenään kautta, taas liioitellun syvään. Ja puhalla pitkään taas suun kautta ulos. Hyvä. Anna sun kallon pojan lihasten taas pehmentyä ja laskeutua. Kiinnitä huomiota, onko sun leukaperät kireällä. Purenta lihakset.
hienosti sinne selkäpuolellekin ja hengitä tilaa koko kehoon. Hyvä, hengitä vaan. Hienoa. Tämän pituisen hengitysharjoituksen, jos sä jaksat tehdä joka päivä, niin me voin luvata sulle, että kun sä tätä teet ja teet ja teet ja teet, niin kun sä tätä tulevaisuudessa teet näiden toistojen harjoitusten jälkeen, sun hermosto, mieli, aivot, keho tietää jo, että mistä on kyse. Ja näin ne ottaa sen nopeampaa vastaan. Se myös rentoudut ja palaudut nopeammin. Siksi ei kannata kyllästyä tähän, vaikka kuulisit jokaisessa mun videossa, vaikka jopa ihan samaan jutun. Ajattelet vaan, että oo, tää, joo, tän mie tiedänkin, tän mie osaan, tää on mulle tuttu. Aa, tässä on se hetki, kun saat taas rentoutua. Hyvä. Lopuksi me kerron sulle vielä tämmösen ihanan lasisen pääsiäismunan hellyttävän lyhyen tarinan. Sieltä jonkun, mitä haluan ostaa sillä lahjakortilla, ja löysin sieltä sitten tämän, minne voi laittaa sisälle jotain. Tämä on tämmöinen kaksosainen, niin kuin pääsiäismunan kuuluukin, niin tänne voi sitten laittaa vaikka karkkia. Tai voi varmaan muutakin, mutta karkkia minä tänne laitan. Sulle, että no niin, että haluatko itse käydä maksamassa, ja enkö mene siihen vaan, ja että no eikö, meipäs nyt taas vaan harjoittelemaan, ja hän meni sitten sen lahjakortin kanssa sinne tiskille, ja täti pakkasi sitten hienoon pakettiin tämän, ja sitten kun mie lähdin eeltä pois, niin hän tuli sieltä perästä ja kiitti myyjää, ja sitten ihan reippaasti vielä myyjälle sanoi, että kiitos ja hyvää päivän jatkoa, ja sitten tuli sen pussin kanssa, että tässä äiti sulle tämä lahja, ole hyvä. Se oli yksi taas elämän pienistä, suurista, hellyttävistä hetkistä. Videon. Toivon, että olet rento kuin
Thank you.